Kanssani täällä vaalisohvalla istuvat kansanedustajaehdokkaat Ilja Janitskin ja Jussi Järvenpää. Ilja on ehdokkaana Helsingissä ja me Jossen kanssa Uudellamaalla. Olen ollut mukana politiikassa yli 50 vuoden ajan, enkä koskaan ole kokenut sellaista kansanvallan ja sananvallan loukkaamista, jota näiden eduskuntavaalien yhteydessä olemme joutuneet kokemaan. Tähtiliike eduskuntapuolueena on suljettu kokonaan radion ja television vaaliohjelmien ulkopuolelle. Samanlaista syrjintää on muussakin mediassa. Tähtiliike oli jo aikaisemmin täydellisessä uutispimennossa. Vain Iljan kansanedustajaehdokkuus ylitti uutiskynnyksen. Ja senhän valtamedia rajusti tuomitsi. Minut suorastaan ristiin naulittiin ja perusteet olivat samankaltaiset kuin 2000 vuotta sitten. Olin mukaan armahtanut syyllisiä. Näin ei tietenkään ole. Olen vain katsonut, että te kaksi voitte olla kansanedustajaehdokkaina. Medialle varmaan murhamiehetkin olisivat kelvanneet, mutta te kaksi ette. Teillähän on molemmilla käräjäoikeuden tuomio, joka ei ole saanut lainvoimaa. Ilja on jo vankeustuomionsa kärsinyt. Minun mielestäni te olette hyvin kelvollisia ehdokkaiksi. Me emme kuitenkaan nyt keskustele teidän menneisyydestänne tässä mielessä, vaan siitä tilanteesta, jossa me Suomessa olemme. Teidän molempien suurin rikos ja synti taitaa olla se, että te olette rohjenneet haastaa valtamedian ja ne valtaa pitävät piirit, joita valtamedia tukee. Suomessa on syntynyt vanhojen puolueiden ja median liitto, joka pyrkii suorastaan estämään keskustelun Suomen tulevaisuuden kannalta tärkeistä asioista. Suomea viedään kohti sotilaallista liittoutumista, NATO-jäsenyyttä, EU-liittovaltiota. Maahanmuuttopolitiikka on holtitonta. Köyhät kärsivät ja kaikki suomalaiset kärsivät tästä mielettömästä keskittämiskehityksestä. Mitä te kanssaehdokkaani näistä asioista ajattelette? No eipä siinä hirveästi paljon lisättävää ole, että täysin samalla kannalla olen kanssasi tästä kaikesta, mitkä luettelit, että onhan tämä pöyristyttävää, että estetään niin sanottu demokratian toteutuminen sillä, että ei anneta kaikille samaa mahdollisuutta olla näkyvillä ja ihmisille oikeutta päättää, että ketä ne äänestäisi. Juuri näin. Mitäs Josse ajattelee? Kyllä me aika uskomattomia aikoja eletään monellakin tavalla tässä maassa. Että vaikea on uskoa, että ollaan vuodessa 2019, että pieni klikki kyykyttää koko kansaa ja tällä klikillä on kaikki pelimerkit, pelikortit käytettävissä ja mediakin talutushihnassa ja näin nyt toimitaan sitten, että osa todellisista vaihtoehdoista halutaan pitää pimennossa ja tämä on häpeällistä suorastaan koko Suomen mediakentän osalta. No niin, kiitoksia. Me olemme tavattavissa sitten vaalitilaisuuksissa. Tähtiliikkeellähän on täällä Helsingin ja Uudenmaan alueella kaikkia 52 tähtiehdokasta, koko maassa lisäksi yli 100 ehdokasta. Meidän kauttamme teillä, arvon Suomen kansalaiset, on mahdollisuus antaa tukea sille poliittiselle linjalle, mitä me edustamme. Me haluamme puolustaa Suomen itsenäisyyttä ja puolueettomuutta, hallittua maahanmuuttopolitiikkaa, köyhän asiaa ja koko Suomen tasapuolista kehittämistä.